Hola, meikäläisten nimi on Jonna Loks ja tervetuloa muuten miten pari tää video aiheena on, että 24V. Joo. Tänä on meikän synttärit. Tänään on sitten synttärit päivä ja tosiaan ja. Näin poispäin. Joo, mä oon tästä lähdössä töihin, koska työpäivä ennen viitti jäädä synttäripäivän takia töistä pois. Mä haluan mennä töihin, vaikka mulla on niin synttärit, niin en jaksa anoa vapapäivä, että joo. Tänään on sitten synttäripäivä ja tänään olen liveä. Pitäis taika tänne kanavalle. Näin on. Ajatellaan 24V. Joo. Tänä on sitten 24V. Ai äkki, tää syntymäpäivä tulikin. Joo, ajattelin ottaa pienen vlogin tähän väliin ennen kyytipalvelumenoa. Oi. Joo, koska mä nyt tänään. On 24-vuotias. Ei ikinä uskos. Tällä viikolla koitan tehdä Jonnon raakavideot kanavalla joka päivä videoita, koska viime viikolla ei tullut, niin en ymmärrä, miksi ei tullut, mutta
Tänään työpäivän jälkeen kävin kaupassa ostaa pari 50 lompakon pleikkarille ja olen. Kamera päätti äsken lakata. En tiedä miksi. Kamera on kamera. Hyvä, että pankkikortit on sitä. Tai pankkikortti. En mä tiedä miksi mä sanon sen monikossa, mutta... Ai, siellä sataa lunta näköistä. Lisäsin uuden kuvaakin tuossa Instagramiin. Tänä vuonna mä oon sitten 24 vuotta. Ja se on tapahtunut tänään. Pöytä on märkä, en tiedä miksi. Hyi. Nyt mä olen saanut TikTokissa sen seuraajamäärän takaisin, mitä poistui, kun mä lopetin. En mä tänä vielä lähde suora kotiin jo töistä. Mä lähden kävelemään kauppaa päin, jos siellä on vielä niitä pleikkarin juttuja. S-Marketin, eli S-Marketin.
on toast. Joo, 24V ja joo. Se on sitten moro. Tilakanavaa, niin et missä on mitään.